Jes! Joo, tässä on tosiaan nyt Jontikan huoltohommat ollut vähän männeillä ja käynnissä ja aletaan olla loppusuoralla. Eli moottoriöljyt vaihoin ja suodattimen, polttoainesuodattimen, joka vähän nyt teetätti töitä tässä. Ja sitten tuon hydraulikkaöljyt tuli vaihdettu kanssa. Eli tosiaan täällä on nyt ollut tämmönen projekti männeillään. Joo, eli tossa vähän joutuu ilmailemaan tuota polttoainepuolta nyt. Mie sen ilmasi olevinna niinku pitää suodattimen vaihon jälkeen ja kahoin vielä tuolta poltokirjasta, ohjekirjasta, että no kyllä se ihan oikein meni, mutta kyllä sinne vaan ilmoa pääsi sen verran, piti tuosta painepuolelta sitten ilmoittaa, että vähän joutui jumppailemaan siinä, mutta saihan tuon pelittämään. Sehän se on tärkeintä aina, että hommat pelittää. Ehkä olisi voinut välttyä tuolta, kun olisi täyttänyt sen löpösuodattimen löpöillä ennen kuin laittoi paikalleen, mutta oppia ikä kaikki. No sitten hydrauliikkaöljy puolta, niin nyt ei laitettu niitä Jontikan omia öljyjä. Tässä on tähän asti ollut ne, vaan tämmöstä Neste Premium Gear Uttoa, eli synteettistä öljyä. Tested in toughest Nordic conditions in Finland. Eli on testattu kovissa olosuhteissa Suomessa. Sen takia laitoin nyt nuo, koska tässä alun perin tosiaan on käytetty aina Jontikan omia öljyjä. Onko se nyt sitä Hygardia. Ja siinähän siis, tai tässä on ollut se, että se hydrauliikkapumppu aina kylmänä vähän ääntää. Semmoista vormotusta pitää. Etenkin niinku talvella. Kesällä lämpimällä se ei oo oikeastaan. Sitä ei juurikaan kuulu. Niin meistä netistä tutkii ja monet on, kun ne on vaihtanut etenkin ulkomailta, sain tämmöstä tietoa ulkomaan foorumeilta, niin vaihtanut nuo öljyt synteettisiin, tai sitten toinen vaihtoehto Jontikalla olisi ollut semmonen oma low viscosity, eli matalan viskositeetin semmonen öljy, mutta se ei taas olisi oikein kesällä niin hyvä, jos on oikein kuuma kesä, sitten vaikka hirveästi pyörität hydrauliikkaa, niin se alkaa mennä jo liian luiduksi. Ei minulla ole oikein kannattavaa käydä niitä rumppaamaan monta kertaa vuoteen, niitä hydrauliikkaöljyjä, kun sen verran vähän tulee kuitenkin tuntia koneeseen. Niin näissä nyt oli semmonen homma, että nämä siis täyttää John Deeren tuon J20C ja D luokitukset. Eli sen puolesta niin menis heittämällä, kun se Jontikan oma, mikä se nyt on, Hygard 2 vai mitä tässä käytettiin, niin, joka oli se perusöljy, niin sehän ei täytä kuin toisen noista. Oliko se nyt C vai D? Kumpi se oli lämpimämpi olosuhteisiin? No ihan sama. Sitten tietysti tähän lisäksi laitoin X1R sekä moottoriöljyyn että hydrauliikkaan. Minusta tää on hyvä aine, olen sen todennut toimivaksi. Eli ei ole mikään semmonen uskon asia, että uskon, että se on hyvä. Eli tää on tämmönen niin metallihoitoaine, joka vielä pienentää sitä kitkaa siellä metallien välissä. Eli silloin meillä oli ongelmia siinä rivivälileikkurissa ja kun ne moottorit tahtoi leikata kiinni ja tätä kun rupesi käyttämään, niin sen jälkeen loppu se pelleily, eli käytännössä testasin, että toimii. Joo. Moottoriin meni sitten Valtran öljy. Viimeksi jo laitoin tätä, niin tätä nyt oli vielä tässä, niin tällä kertaa ainakin vielä käytetään tätä. No, saapi nyt sitten nähdä, että väheneekö vormotukset ja äänet, että oliko tosta mitään hyötyä. Toivottavasti olisi ollut. Sehän olisi ihan positiivinen juttu, mutta ei pitäisi olla huonoja öljyjä, nuo Nesteen öljyt. Ne ovat oikeastaan
No ilman putsaria arvelin vielä tässä putsailla ja semmoista. Näissä on siis semmonen juttu, että periaatteessa aika varovasti tämmöisellä, jos töhöttelee näitä paperisuodattimia puhtaaksi, niin silleen järkipiässä, eli ei pidä hirmu lähelle piste tuohon paperiin nokkoja täydellä teholla. Se ottaa äkkiä tulla reikä, ja täytyy huomokkaan tämmöiseen paperiin, ja varovasti on puhalleltava, eli järkipiässä, jos puhaltellaan. Mutta me on yleensä tykännyt syksyllä sitten vaihtoon nämä, niin on sitten aina vähän, jos tälleen nyt keväällä vaihdat, niin se immöö heti kaikki, kun lähdetään äästämään ja muuta, niin pölyt sinne suodattimme. Pikkusen vielä pyyhkästää, jos siellä mitä tompsoa on. Noin. Ai kun suodattimet paikalla. Dry air cleaner, do not use oil, lukkoo siinä. Älä käytä öljyä. No vierin päälle. Niinhän siinä oli kyllä, siinähän oli, ja tuossa Valametissakin taisi olla ilman putsarissa pitää sitä öljyä käyttää. Siellä on se semmonen, mikä harakan pesä siellä on, ja sinne sitten laitetaan sitä öljyä. Semmonen systeemi. Joo, sitten täällä on vielä tää tämmönen lutkutin. Oho. Eipä tuossa paljon mitään ollut. Se putsaillaan. Hyvä. Joo, siinäpä se nyt alkaisi olla tätä myöten tehtynä. Me on tosiaan näihin tykännyt aina näihin suodattimiin kirjoittaa nuo käyttötunnit ja päivämäärän, milloin se on vaihdettu. Niin kyllähän me kirjoita sen tonne huoltokirjaankin, mutta eipähän tarvii aina sitten muistella ja sille kaivella sieltä. Tuosta aina näkyy ohikulukissa, että milloin ne on vaihdettu. Se on helppo. Varsinkaan kun ei valtavasti tule noita tuntia, niin sitten kun aikoo kulluu ja se vaihtoväli on silleen vähän pitempi, niin sitten joutuu aina vähän, että no milloinkas me on ne vaihtanut. Eipä tarvi ehti, kun se on tuossa ihan näkyvillä. Pitää vielä ainakin nuo rasvaukset tehdä ja sitten syksyllä meinasin jäähdytysnesteen vaihtoja, jos kahtos sinne. Samoin kuin sitten nuo ilmanputsarit ja varmaan voipa se olla, että tullaan moottoriöljyvaihot siihen. Mutta hydraulikkaöljyä ei tarvii nyt ihan heti sit vaihella. Sitten raatisilmasuodattimet, semmoiset jos vaihtelua sitten. Sitten kun on tää pölyysin kausi nyt tästä taas käsitelty. Itse asiassa tuokkin muuten pitäisi jossain vaiheessa vaihtaa. Tämähän on se kylmäkäynnistysanturisensori. Me on nyt se johto irti sillä ajellut ja ei se nyt oikeastaan ollut mitään. Ehkä tuolle ihan jos nyt kun on vähän niin kuin nollassa kelit ja sitten ilman lämmitystä on startannut, niin se saattaa pikkusen niin kuin tupsaa tuossa savua kylmänä enemmän mitä silloin kun tää oli älyssä, mutta ei niin kuin muuten käyttöön. Että, ja netistä luin, niin tuntuu, että aika monet on jotenkin muolimalla niin ihan johto irti ajelovat, mutta pitää tää nyt vaihtoa, ei tää ollut kallis osa tämäkään. Mutta tämmöistä tänään. Kiitoksia teille tämän videon katselusta. Varmaankin nyt sitten palaillaan vähän muilla aiheilla. Törmään tuonne kasvihuoneeseen alkaa pikkuhiljaa ihmettelyä siirtämään. Mut näin. Palaillaan. Ei kun morjens.